Mä oon verbaalisesti lahjakas. Anna kun kerron sulle tän tarinan. Moni luuli, etten osaa, etten halua. Ne ei vaan tajunnut, mulla aivoissa on vain jokin kyberimplantti, mikä toimii toisella tavalla kuin niillä, jotka osaa lukea ja sujuvasti kirjoittaa yhteiskunnan normien mukaan. Mä puhun mikrofoniin. Mun ajatukset siirtyy paperille kuin salama. Luovana virtana kirjoitan lauluja, sanoja, maalaan tauluja. Mä voin luoda uusia maailmoja muiden puheista puhumalla tai kirjoittamalla. Mulla on lukihäiriö, vai oliks se jokin kyberimplantti, jolla mä luon nopeammin uusia asioita kuin kynä kerkeää kirjoittaa. Mutta mikrofoni kerkeää tallentamaan ne ja paperille sen siirtää mulle näkyvään muotoon kuin uuden taulun. Ehkä maailma muuttuu, kun opitaan toisiltamme. Ehkä mun aivoissa ei olekaan virhe. Ehkä se onkin mun oma kyberimplantti. Me molemmat kirjoitetaan vain eri tavalla. Sä kirjoitat näppäimistöllä, mä puhun mikrofoniin. Lopulta sanat löytää paperille meiltä molemmilta. Ei ole yhtä oikeaa tapaa oppia. Me opitaan toisiltamme. Ehkä juuri siksi maailma menee eteenpäin. Mä pystyn nopeasti näkemään, oivaltamaan tarinoita sanojen takana. Ihmisten sanoista pystyn luomaan uusia maailmoja. Mä oon verbaalisesti lahjakas. Mä voin luoda sanoilla maailmoja. Mä luon tarinoita monen kuultavaksi, monen luettavaksi, monien kerrottavaksi. Mä oon verbaalisesti